sinä olet tyyny. Hän on karvalakki, joka päätä lämmittää. Kysyimme muutamalta ihmiseltä heidän lukutottumuksistaan. Tällaisia vastauksia saimme. Moi kaikki, mun nimi on Ella Kangasalusta. Teen sosiaalista mediatyökseni pääsääntöisesti TikTokia. Ja mä kerron teille mun näkemyksiä ja kokemuksia lukemisesta. Kirjat ja lukeminen on ollut mulle aina haastavaa, eli mä ymmärrän teitä, ketkä ette tykkää lukea. Oon kuitenkin yrittänyt harjoitella sitä nyt, koska mä ymmärrän lukemisen tärkeyden, mutta pienenä mä en siitä niin piitannut. Eniten mulla menee kirjoja tälle äänikirjoina ja oon huomannut, että nykyään laitan aina äänikirjan pyöriä kuin siivoon, ja se on yllättävän kivaa. Siivoaminen menee ihan sikanopsaa ja niihin tarinoihin uppoutuu ja sit niihin jääkin koukkuun. Jos mä luen kovakantisia kirjoja, niin sit mä suosin faktapohjaisia kirjoja, esim. Näitä. Musta on tosi kiinnostavaa oppia lisää meidän ajatuksista ja käytöksestä, ja siksi tykkään tällaisista kirjoista. Mulla ei ollut kotona lastenkirjaa mun siskon tyttöä varten, niin me luettiin yhdessä tätä Sointuporin kirjaa. Mut anyway, muistakaa, että koskaan ei ole liian myöhäistä oppia tykkää kirjoista, ja äänikirjat on tosi hyvä vaihtoehto myös. Kirjojen kuluttaminen tekee tosi hyvää muun muassa teidän keskittymiskyvylle, vaikka se olisikin alkuun vaikeeta. Tsemppiä! Alakoulussa tuli jo luettua vähän enemmän kuin nykyään. Mä luin itse kaikki soturikissat moneen kertaan ja Harry Potterit on tullut luettua monesti. Ja sitten nykyään ei nyt ole enää oikein aikaa lukea, kun on kaikkia treenejä ja koulu vie paljon aikaa ja silleen. Mäkin alakoulussa luin paljon enemmän. Mä jo luin noi Harry Potterit ja Transformusten herrasta kirjat monta kertaa ja muutenkin noita fantasiakirjoja ja semmosia mielenkiintoisia kirjoja, mutta tälleen yläkoulussa ei oikein lukea noita kirjoja. Joo, siitä lukutaidosta on kyllä ollut hyötyä, varsinkin yläkoulussa, kun on paljon luetun ymmärtämisiä ja sitten vuodessa luetaan se 4 kirjaa, niin ne tulee helposti luettua. Ja joka keskiviikko tulee Akuankkakin postilaatikkoon, niin sekin tulee luettua. Mutta jos nykyään olisi aikaa, niin lukisin varmaan kyllä jotain fantasiaa tai jotkut elämänkerrat voisi olla ihan kiinnostavia, kun niissä oppii niin kuin kaikista eri ihmisistä uusia asioita. Kyllä mä korostan myös sitä lukutaidon niin kuin tärkeyttä, että sitä tulisi sitten luettua tarpeeksi, että sitten menee paremmin, jos on hyvä lukutaito. Nuorempana mä luin tosi paljon ja se oli mun mielestä ihan superkivaa uppoutua jonkun kirjan maailmaan ja päästä pois vähän täältä oman pään sisältä. Mutta sit valitettavasti mun lukuharrastus jäi tosi vähäiselle moniksi vuosiksi, mutta onneksi jo kun ehkä 5 vuotta sitten mä aloin taas lukemaan ja mä huomaan, että se tekee tosi hyvää mulle, mun mielenterveydelle ja semmoselle tietynlaiselle rauhoittumiselle mun kroppa palautuu, mieli rauhoittuu ja hermosto jotenkin laskeutuu aina kun mä luen. Mun lemppareita on urheilijoiden elämäkerrat. Näitä mä tykkään lukea ehkä kaikkein eniten. Ja eniten mun tulee luettua iltaisin ennen nukkumaanmenoa. Se on myös hyvä tapa saada pää ja ajatukset pois kaikista arjen askareista. Ja se myöskin rauhoittaa ja uni tulee nopeammin. Ja toinen paikka, missä mä tykkään tosi paljon lukea, on kaikki matkat. Esimerkiksi lentomatkat, bussimatkat, junalla matkat, tämmöiset julkisilla kulkemiset. Aika vierähtää tosi nopeasti hyvän kirjan parissa. Suosittelen lukemista kaikille, se tekee tosi hyvää. Moi, mä oon Greta, mä oon 9-vuotias ja mä tykkään lukea lasten uutisia, koska niistä saa paljon tietoa ja oppii uutta. Mun lempilukupaikka on tää sohva ja kesällä trampoliini. Lukeminen on meille semmonen rentoutumiskeino kaikista arjen kiireistä. Joo, ja lukea voi oikeastaan silleen missä vaan, et rannalla kavereiden kanssa tai vaikka ihan kotona omassa huoneessa. Ja aina ei tarvi edes lukea mitään sellaisia vakavia tai jotenkin todella vaikeita kirjoja. Että ihan siinä rennoista ja mukavista
kirjoista, niin kuin vaikka rakkausromaaneista, joo, niin niistäkin on tosi paljon hyötyä, joo, elämässä. Kaikesta oppii. Ja no, mä oon vaikka lukenut aina tosi paljon, niin oon kyllä huomannut, että kirjoittaminenkin tuntuu silloin helpolta. Sanavarasto kasvaa ja mä oon ainakin itse huomannut, että ihan niin kuin sosiaalisissa tilanteissakin auttaa, että jos on lukenut kirjoja, koska kirjojen kautta pääsee näkemään toisten ihmisten elämää, miten vaikka jotkut toiset ihmiset ajattelee tietyissä tilanteissa, niin on paljon helpompi olla empaattisempi muita ihmisiä kohtaan. Joo. Ja no sitten myös, jos haluaa vaikka oppia jotain uutta kieltä, niin voi lukea myös sillä kielellä kirjoja, että siitä kyllä oppii tosi hyvin. Joo, ja siitä oppii paljon paremmin kuin että yrittää vain jostain koulukirjoista pelkästään päntätä. Että saa olla oikeasti tekemisissä sen kielen kanssa. Joo, itse tykkään lukea vähän niin kuin kahdessa eri merkityksessä. Että ensimmäinen tapa on, että luen koulukirjallisuutta, että mä opiskelen urheiluuran ohella yliopistossa tuo Jyväskylässä ja tulee luettua koulukirjoja, tenttikirjallisuutta ja kaikkia muita oppimateriaaleja, mitä opettajat meille siellä sitten antaa. Ja sitten tykkään myös lukea omaksi iloksi. Luen paljon iltaisin ennen nukkumaanmenoa, tykkään lukea jonkin verran kaunokirjallisuutta, mutta myös elämänkerrat on vienyt mukanaan, että muiden urheilulajien elämänkertoja, esiintyvien artistien, vaikka muusikoiden ja sitten poliitikkojen myös, että tuntuu, että aina kun jonkun, joka on omassa työssään tosi hyvä, niin sieltä voi saada omaankin tekemiseen ja omaan ammattiin kanssa pieniä vinkkejä. Niitä on kyllä paljon tykännyt viime aikoina lukea ja tykkään lukea myös ennen niin kuin nukkumaan menoa, että koen, että se on hyvä tapa rauhoittua ennen untaa ja saa paremman unenlaadun, kun ei tule sinistä valoa ruuduista ja puhelimenkin saa aikaisin sitten pois. Ja se on hyvä tapa keskittyä ja saada sellainen pieni rentous päälle ja sitten koulu tulee valitettavasti luettua aika paljon koneelta ja tableteilta, kun nykyään kaikki tuppaa olemaan netissä ja diginä, mutta tuota, perinteinen kirja on kyllä hyvä ja varsinkin ennen nukkumaanmenoa tykkään valita perinteisen kirjan tuon älylaitteen sijasta. Mä tykkään lukea mun omassa sängyssä helppolukuisia kirjoja. Just nyt parhaita kirjoja on Risto Räppääjät. Mun lempikirjat on tällä hetkellä Kirjatiikerit ja niitä on kiva lukea omassa sängyssä. Moikka! Juoksin tänne kertomaan teille muutaman sana äänikirjoista. Ollut vähän puhetta lukemisesta ja semmonen ongelma siinä lukemisessa välillä tulee, että ei ole oikein aikaa siihen. Äänikirjat on hyvä tapa vähän multitaskätä. Pystyy lähteä vaikka kurjaan lenkkisäähän vähän juoksemaan tai tekee ne pakolliset oman huoneen siivoukset samalla kun kuuntelee jotain hyvää tarinaa. Äänikirjat voivat olla rentouttavia. Tarinan kuunteleminen voi olla tosi hyvä tapa purkaa stressiä ja tuulettua. Ne voivat myös auttaa nukahtamisessa, kun omien ajatusten tulva voidaan siirtää jonkun tarinan kuuntelemiseen. Ja kuinka helposti äänikirjat onkaan saatavilla? Nimittäin teilläkin Jokeisella on luultavasti puhelin. Niin, siis tällainen puhelin, mistä mäkin nyt tätä tekstiä luen. Eli niin helposti äänikirjat löytyy omasta taskusta. On tuhansia erilaisia tarinoita kuunneltavana ja niihin käsiksi pääsy on lähempänä kuin ikinä aikaisemmin. Eli äänikirjojen löytäminen ei ole vaikeaa. Ja toiseksi, ei ne äänikirjat kuulosta ollenkaan noin tylsältä kuin toi teksti, mitä mä luin äsken tuosta mun puhelimen ruudulta. Jos sä jaksoit kuunnella tänne asti, niin mä kerron, että miksi mun mielestä äänikirjat ja kirjat ja lukeminen on oikeasti aika hyvä juttu. Koska kaikki tulee siihen, että se kehittää sun mielikuvitusta. Sun mieli joutuu kuvittelemaan sen kuvan, mitä sä oot lukenut tai just kuullut. Ja se kokemus jää vaan sulle. Ja kukaan muu tässä maailmassa ei voi kokea sitä samalla lailla kuin sä. Joten ota lukeminen ja äänikirjat haltuun, lähde kuvittelemaan, että minkälaisia tarinoita ja mahdollisuuksia sun elämään voi tulla. Mitä parempi mielikuvitus sulla on, sitä paremmin sä voit kuvitella, mitä sä haluut oikeasti sun elämältä ja sun elämää varten. Mun pitää nyt lähteä ennen kuin mä jäädyn tänne järven jäälle, mutta nähdään toisessa kohtaa. Se on moro. Tämä on mun suosikkipaikka lukea tässä takkatulen ääressä joskus talvisin. Nyt mä luen kirjaa nimeltä Shoe Dog, joka on Nikein tavaramerkin rakentaminen.
Mä oon lukihäiriöinen, niin siksi mä paljon käytän myös kuuntelemista. Mä kuuntelen kirjoja, koska se on vähän helpompaa ja se menee nopeammin. Muistakaa yksi juttu, että kannattaa kuitenkin lukea myös. Mä luen myös ruotsinkielisiä kirjoja, koska se kehittää kieltä. Voi kuunnella, voi lukea. Kaikki on hyväksi. Muista, mäkin olen pärjännyt, niin kyllä säkin pärjäät lukemaan. Muutaman sanan haluan kertoa hieman lukemisesta ja sen merkityksestä. Mä olen itse löytänyt lukemisen tuolla noin 4.–5. luokalla ja silloin innostuin kovasti lukemisesta erittäin hyvän historian opettajan innostamana ja siitä alkaen se on ollut tärkeä osa mun elämää ja olen halunnut koko ajan laajentaa omaa sivistystä sillä. Jos mietiskelen niitä lapsuuden aikoina, niin olin todella kiinnostunut ihan vaikkapa viisikosta ja tartsaneista ja kaikki sarjakuvatkin tuli luettua, mutta sen jälkeen sitten kirjastosta tuli käytännössä hyvä ystävä. Luin paljon erilaisia romaaneja ja vaikkapa Kalle Päätalon tuotantoon, Väinö Linnaan, Mika Valtari, niin edelleen tuli tutustuttua ja niistä ollut erittäin paljon iloa ja ne ovat rikastuttaneet huomattavasti sanavarastoani. Sitten taas nykyään aika lailla tutustun luonnollisesti ammattikirjallisuuteen ja siinä omassa työssäni kaupunginjohtajana minua auttaa vaikkapa muiden kokemukset ja esimerkiksi viimeksi olen lukenut Kassu Halosen kuuluisan suomalaisen säveltäjän elämänkertaa ja vähän johtamiseen liittyen joululomalla tuli luettua vaikkapa Elon Muskin elämänkertaa ja pohdittua, että millä tavalla hän on rakentanut erittäin menestyvää yrityskokonaisuutta. Mutta lukemiseen liittyen minulla on yksi keskeinen viesti ja se on se, että kannattaa lukea juuri sellaista kirjallisuutta tai tekstejä, joista itse pitää, koska niistä saa sitten itselle enemmän sitä iloa ja uusia näkemyksiä, ajatuksia ja se tarjoaa mahdollisuuden vetäytyä ikään kuin omaan maailmaan ja myös rentoutua. Välillä on hyvä huolehtia siitä, että se lukeminen on juuri sellaista, joka on merkityksellistä sinulle silloin, kun haluat katsoa kauas tulevaisuuteen ja kenties oppia myös muilta. Lukeminen on myös sellaista, jossa kehittyy alati. Itselleni on käynyt esimerkiksi niin, että olen kohtuullisen nopea lukemaan ja siitä on paljon hyötyä tässä nykyisessä ammatissa, jossa joudun paljon perehtymään erilaisiin teksteihin ja asiakirjoihin ja hyvä lukutaito on minua auttanut myös siinä. Haluan teitä kaikkia kannustaa lukemisharrastuksen äärelle ja pariin ja hyvä ja helppo tapa aloittaa se on vaikkapa se, että lukee kotona niitä paikallisia lehtiä, joissa on aivan upeita ja hienoja tarinoita. Ja olipa se luettava sitten perinteisessä muodossa tai diginä, eipä sillä niin väliä ole. Tärkeintä on, että lukee ja antaa sen vaikuttaa omiin ajatuksiin ja sitä kautta sivistää itseään. Toivon teille kaikille parhainta onnea ja menestystä lukuharrastuksen parissa. Moi moi! Mitä sinä luet juuri nyt mieluiten? Entä mikä on paras paikka lukea? Nyt sen ymmärrän. Yhdessä me olemme jotain paljon enemmän.